Matti on sairas. Tänä aamuna Matti ei voi hyvin. Hän herää kello 7, kun herätyskello soi. Matti nousee sängystä, mutta hänen päässään pyörii. Hänellä on huono olo. Matin kurkku on kipeä ja hän yskii. Matti menee kylpyhuoneeseen. Hän etsii lääkekaapista kuumemittarin. Matti mittaa kuumeen. Mittari näyttää 38,5 astetta. Voi ei, minulla on kuumetta, Matti huokaa. Hän on sairas. Hänellä on flunssa. Matti ei voi mennä tänään töihin. Hän ottaa puhelimen ja soittaa pomolle. Huomenta, täällä Matti, hän sanoo. Olen tullut kipeäksi. Minulla on kuumetta ja kova yskä. Pomo ymmärtää tilanteen. Voi harmi. Jää kotiin lepäämään ja parane pian. Kiitos, että ilmoitit, pomo sanoo. Matti tarvitsee kipulääkettä. Onneksi apteekki on lähellä ja Matti jaksaa kävellä sinne. Matti pukee lämpimät vaatteet ja kävelee apteekkiin. Matin onneksi apteekissa ei ole ruuhkaa. Matti menee apteekin tiskille. Farmaseutti kysyy. Miten voin auttaa? Matti vastaa. Minulla on flunssa. Tarvitsisin särkylääkettä ja jotain kurkkukipuun. Farmaseutti hakee hyllystä paketin buranaa ja kurkkupastilleja. Tämä auttaa särkyyn ja kuumeeseen. Ota 1 tabletti 2 kertaa päivässä tai tarvittaessa, farmaseutti neuvoo. Kiitos paljon, Matti sanoo ja maksaa lääkkeet. Matti palaa kävellen kotiin. Hän keittää ison kupin kuumaa teetä. Hän laittaa teehen hunajaa. Sitten Matti menee takaisin sänkyyn. Hän ottaa lääkkeen ja vetää peiton korville. Nyt täytyy vain levätä. Lepo on paras lääke. Tarinan tärkeimmät sanat. Sairas tai kipeä. Kuume. Kuumemittari. Flunssa. Yskä. Apteekki. Kipulääke. Ruuhka. Parane pian. Lepo. Kuunnellaan tarina nyt puhekielellä. Matti on sairas. Tänä aamun Matti ei voi hyvin. Se herää 7, kun kello soi. Matti nousee sängystä, mutta sen pääs pyörii. Sillä on huono olo. Matin kurkku on kipeä ja se yskii. Matti menee veskiin ja etsii lääkekaapista kuumemittari. Matti mittaa kuumeen. Mittari näyttää 38,5 astetta. Voi ei, mulla on kuumet, Matti huokaa. Se on sairas, sillä on flunssa. Matti ei voi mennä tänään duuniin. Se ottaa luurin ja soittaa pomolle. Huomet, täällä on Matti, se sanoo. Mä oon tullut kipeäksi. Mulla on kuumet ja kova yskä. Pomo ymmärtää tilanteen. Voi harmi. Jää kotiin lepää ja parane pian. Hyvä, et ilmoitit, pomo sanoo. Matti tarvitsee kipulääket.
Onneksi apteekki on lähellä ja Matti jaksaa kävellä sinne. Matti pukee lämpimät vaatteet ja kävelee apteekkiin. Matti onneksi apteekissa ei ole ruuhkaa. Matti menee apteekin tiskille. Farmaseutti kysyy, miten voin auttaa? Matti vastaa, mulla on flunssa. Mä tarvitsisin kipulääket ja jotain kurkkukipua. Farmaseutti hakee hyllystä paketin buranaa ja kurkkupastilleja. Tää auttaa särkyyn ja kuumeeseen. Ota 1 tabletti 2 kertaa päivässä tai tarvittais. Farmaseutti neuvoo. Kiitti, Matti sanoo ja maksaa lääkkeet. Matti palaa himaa. Se keittää iso kupi kuumaa teetä. Se laittaa teehen hunajaa. Sitten Matti menee takas sänkyyn lepäämään. Se ottaa lääkkeen ja vetää peiton korville. Nyt täytyy vaan levätä. Lepo on paras lääke.